Mä oon Niko, mä opiskelen prosessialaa. Mä oon Neko ja mä opiskelen myös prosessialaa. Minun nimi on Pasasen Antti ja on täällä prosessiteollisuudella tuntiopettaja. Tää on kiinnostava, tavallaan käytännönläheinen, mutta saa paljon tietoa eri alan työpaikoista ja työtehtävistä ja mitä pitää tehdä. Joo, ja täällä pääsee tekemään asioita. Se on mun mielestä kiva, että välillä on sitä tekemistäkin kuin penkillä istumista. Että on jotain muutakin kuin sitä penkillä istumista. Sitä on helppo mun mielestä ainakin se teoria yhdistää siihen käytäntöön, Niin, vaikka niin. lähtee tekemään noita työsoliteita. Niin siinä oppii samalla kyllä. Älyä, mitä on rikastus ja mitä on vaahdotus ja muita termejä. No, prosessiala on siinä mielessä vähän erilainen ala kuin monet muut alat, että se ei välttämättä niin kuin tuolla kaupungilla tai kylillä niin ei suoraan näy, että kuka on prosessityöntekijä. Että jos on parturikampaaja tai bussikuski, niin niitä on helpompi siellä nähdä niissä omissa hommissaan, mutta prosessialan työntekijät monesti on erilaisilla tehtailla ja tuotantolaitoksilla, jossa ne valvoo niiden prosessien toimivuutta 24/7 aika monesti. Kemia. Niin, Aloitettiin niinku just käytiin perusteena mitä yläkoulussa silloin käytiin. Niin käytiin niitä läpi ja sitten työturvallisuus. niin työturvallisuus, joo, se piti ekaa käydä, että pääsee tekemään näitä työsoliteita. Ja sitten mitäs muuta me tehtiin? Sen jälkeen sitten alettiin opiskelemaan, kun oli opetettu turvallisuusasioita ja kemian perusteita, niin sitten ruvettiin käymään noita erilaisia yksikköprosesseja, että mitä on vaikka jauhatus tai murskaus tai rikastus. Niitä opeteltiin teoriassa ja sitten oli hydrauliikkaa ja muuta. Sitten sähköturvallisuus joo, ja sitten niitä työsolitoita sitten sen jälkeen. Ja niitä ollaan tehty jo jonkun verran. Prosessiala on siinä mielessä myöskin erilainen verrattuna muihin aloihin, että me opetellaan lähdetään sitä pienemmistä palasista liikkeelle ja aika iso osa oppimisesta tapahtuu myös siellä työpaikoilla. Mutta meidän näitä tutkinnon osia niin on käynnissapidon perusteet ja kunnossapitoon liittyviä asioita, monesti niillä lähdetään liikkeelle. Ja sitten on yksikköprosessien opiskelua ja sitten on kokonaisprosessia, eli ymmärretään se koko tuotantoprosessi alusta loppuun. Eli jos sitten mietitään niitä erilaisia aiheita ja teemoja, mitä meillä on, niin meillä esimerkiksi aloitetaan kunnossapidon perusteissa, sitten on kemiaa, matematiikkaa, fysiikkaa, mittaustekniikkaa, turvallisuus on isossa roolissa meidän alalla ja siitä sitten pikkuhiljaa lähdetään uppoamaan syvemmälle näihin ammatillisiin aineksiin. Ja sitten kun näitä perusteita on käyty lävite, niin sen jälkeen ruvetaan sitten käymään syvemmin näitä meidän alan erikoispiirteitä. No tosi mukavaa. No on tää parempi kuin yläkoulu mun mielestä, että parempaa ruokaa ainakin ja tommonen iso kauppa lähellä. Mitäs muuta? Mun mielestä on parempi kuin yläkoulu, lukio ja yliopisto, missä olin ennen. Että kyllä mulla on täällä mukava tulla joka päivä kouluun, että se ei ole ollut ihan kiveen aikaisemmin, mutta on käynyt sitten kouluun. Ne on mukavia. Ihan on. Opettajat on tosi mukavia, niitä on helppo kysyä apua. Opettajat on helposti lähestyttäviä, sanotaan. Prosessiteollisuuden työpaikat on semmosia, jos ajatellaan meidän päivittäistä arkea, niin ilman niitä prosessityöntekijöitä näissä yrityksissä, niin aika moni asia pysähtyisi. Hanasta ei välttämättä tulisi vettä ja sähköpistokkeista ei tule sähköä, ei olisi välttämättä paperia, ei olisi välttämättä elintarvikkeita. Itse asiassa prosessiteollisuuden yrityksiä, niitä on hyvin paljon. Prosessialalla työllistytään elintarviketeollisuuden yrityksiin, esimerkiksi panimoihin tai mehutehtaisiin. Sitten meidän alalta työllistytään kaivosrikastamoympäristöihin, paperi, kartonki, sellupuolen yrityksiin, lääkealan yrityksiin, kemian teollisuuden yrityksiin. Aika laajalti semmoisiin yrityksiin, joita palveluja me käytetään päivittäin. Moni ehkä miettii, että minkälaisia ne prosessiteollisuuden työpaikat on. Ja jos olet katsonut Simpsoneita ja muistat sieltä se Homer Simpsonin, niin hänhän siellä
operoi sitä voimalaitosta Springfieldissä. Ja siinä on yksi esimerkki prosessialan operaattorista ja työtehtävästä. Toki meidän opiskelijat on paljon parempia kuin se homma. Jos olet miettinyt semmoista työpaikkaa, missä olet tärkeiden asioiden äärellä, niin prosessiala on kyllä ehdottomasti juuri sinun valintasi.